Ei. Miten strategian toimeenpanoa ja strategisia projekteja johdetaan tehokkaasti? Hyväkään strategia ei ole minkään arvoinen, jos se ei toteudu ja implementoidu. Tunnistatko ilmiön? Meillä on hyvä strategia, mutta implementointi on niin hidasta. Tuntuuko tutulta? Ei hätää, implementoinnin voi tehdä robustiksi. Nyt kerron mitä. Vuosia olemme työskennellyt implementoinnin fasilitaattorina. Tässä meidän kokemus, miten tehokkaaseen toteutukseen tarvitaan. Ilman toteutusta ei myöskään nopeampaa kasvua. Ensinnäkin tarvitaan innostusta oivaltamisesta. Kun ihmiset innostuu, silloin alkaa tapahtua. Sitten tarvitaan johtamista ja se tapahtuu säännöllisissä johtamiskokouksissa. Ne voi virittää. Kaikilla on pula resursseista, suurillakin yrityksillä. Siksi toteutus pitää vaiheistaa. Neljäs pointti on ketterä toteutus. Maailma ja markkina muuttuu niin nopeasti, että lineaarinen ajattelu ei enää toimi. Ketterä toteutus työpinolla ja lyhyillä sprinteillä tulee avuksi. Ja johtamistilanne pitää visualisoida. Siihen on nyt saatavissa helppoja välineitä. Kun näet tilanteen helikopterista, tiedät, mitä todella pitää tehdä. Ja viimeinen pointti on toteutuksen rahoitus. Toteutus ei onnistu ilman panostusta. Katsotaan nyt näitä yksi kerrallaan. Kaikkein tärkeintä strategian toteutuksessa on ihmisten innostus. Kun saa koko porukan mukaan, energiat kohdistumaan oikeaan suuntaan, se voima on valtava. Kutsu kaikki mukaan strategian luontiin, silloin implementointi lentää. Sitten tarvitaan toistoa ja kunkin ihmisen iholla olemista. On todella vaikea muuttaa ihmisten käyttäytymistä, tarvitaan kannustusta. Mutta kun yksilö kokee omistajuutta, tehtävästä tulee mielekäs. Hän tietää, että tekee juuri mitä häneltä odotetaan ja voi olla ylpeä tekemisestään. Vastuiden tulee olla selkeitä ja ihmisillä valta toteuttaa vastuuta. Johtaminen koostuu sekä säännöllisistä kokouksista että struktuurin päälle olevista tehtäväkohtaisista kertakäyttötiimeistä. Näin syntyy hybridiorganisaatio. Aivan keskeistä on, että säännölliset kokoukset on laadittu strategian mukaisiksi. Mikä kokous, mikä tehtävä, mitkä ihmiset, mikä kokoontumisväli ja ennen kaikkea mikä agenda ja mittari. Kun agendalla on jatkuvasti strategian tavoitteiden seuranta, on katse pallossa jatkuvasti. Strategia ei unohdu. Uusi teknologia, kuten Teams, mahdollistaa läpinäkyvyyden ja dialogin kokousten välissä. Tieto voi raportoitua itsestään, kun ei suljeta oikeuksia kokouksen muistiinpanoihin. Luottamukselliset asiat kirjataan tietenkin eri paikkaan. Strategian toteutuksesta ei vaan käytetä vuositavoitteita, vaan ne kannattaa purkaa myös kvartaalitavoitteiksi. Näin strategia on paremmin mielessä, eikä operatiivinen arki aja sen yli. Kaikissa toteutuksissa resurssointi on keskeistä. Kuka tekee ja mitä? Strategian tavoite tarvitsee vastuuhenkilön, joka kerää itselleen tiimin. Tulee tarkistaa, että yhdellä ihmisellä ei ole liikaa vastuita. Suosittelen, että yhdellä ihmisellä on vain yksi vastuu. Jos on liikaa vastuita, hommat vaan viivästyy. Vastuuhenkilö kerää sitten tiiminsä. Ensin he tekevät karkean suunnitelman, mitkä ovat välitavoitteet ja missä järjestyksessä ne toteutetaan. Yksilön työkuorma on hyvä visualisoida niin, että näkyy, kuinka monessa työssä yksilö on mukana. Tavallinen virhe on se, että avainyksilöille tulee aivan liikaa tekemistä. Silloin työt ei vaan etene. On hyvä pitää mielessä, että ihmisten kapasiteetti on vain osittain käytettävissä kehitystyölle. Operatiivinen työ vie helposti 80-90% työajasta. Eli vaiheistamalla työt saadaan resurssit riittämään. Ketterä tekeminen sprinteissä on tosi mahtavaa. Työt kerätään pinoon, pidetään viikon kahden välein sprinttikokous, jossa reflektoidaan, mitä saatiin aikaan edellisessä sprintissä, mitä opittiin ja mitkä työt otetaan pinosta seuraavalle jaksolle. Tämä työtapa on jo pitkään ollut käytössä IT-puolella. Tulokset ovat vakuuttavia.
robustin strategian implementoinnissa käytämme tätä mahtavaa tapaa myös muuhun työhön. Ihmiset rakastavat sitä, kun heidän ei tarvitse kantaa harteillaan koko työpinoa, vaan elefantti saadaan syötyä palasissa. Kettinkiä! Kun strategian johtamiseen tuodaan yhteinen digitaulu, alkaa tapahtua. Se ei ole vain Exceli, vaan ilmoitustaulu, jota kaikki voivat editoida samanaikaisesti. Saadaan yksinkertainen väline, joka visualisoi tilanteen, luo toteutukselle selkeän struktuurin. Liikennevalolla seurataan eri strategisten projektien tila. Ihmiset oppii tekemällä priorisoinnin jalon taidon. Kaikkea ei voi tehdä kerralla. Taululla näkyy tiekartta, ketkä tekevät mitäkin ja koska. Johtamiskokouksiin ihmiset päivittää liikennevalon. Jos se on keltainen tai vihreä, he kirjaa pienen kommentin, miksi tilanne on tämä. Tällainen johtamisväline vie johtamisen toiselle tasolle. Strategia implementoituu silloin tehokkaasti. Hauskaa on vielä se, että digitaulun käyttö on niin helppoa. Kuudes pointti on rahoitus. Pitää ymmärtää, että strateginen muutos on investointi, joka vaatii myös rahaa. Oma kokemukseni on, että rahapäätös kannattaa keskittää, kun puhumme strategiasta. Jos jokainen yksikkö pitää hyväksyä investoinnin, koko homma venyy. Juu, kyse on kustannuksesta, mutta kannattaa nähdä se investointina. Arvioidaan myös, paljonko tuloja syntyy. Usein yksinkertaistaan pohdistaa kysymällä, että paljonko rahaa tulee, jos liikevaihto kasvaa 1%. Entä 5%? Paljonko kasvua saamme uudella strategialla? Paljonko siihen kannattaa sitten satsata? Mikä on takaisinmaksuaika? Toimitusjohtaja omine budjetteineen on tässä avainasemassa. Strategian implementointi muuttuu robustiksi, kun huomioit kaikki nämä 6 kohtaa. Jos yksikin jää toteutumatta, ei strategia lennä kuten voisi. Tarvitaan ihmisten innostusta, tarvitaan hyvät johtamisen kokouskäytännöt, resurssit pitää saada riittämään vaiheistukselle, ketterä työskentelytapa nostaa todella tehokkuutta, johtamisväline visualisoi tilanteen ja ilman investointia ei uutta synny. Saat strategian tulille, kun käytät robustista tapaa implementointia. Se ei sinänsä ole rakettitiedettä, mutta vaatii kokonaisuuden ymmärryksen ja kädentaitoja. Juttelen mielelläni kanssani sitoumuksetta tästä. Aina oppii. Ota yhteyttä. Kiitos ja hei.